Huomenta päivää ja minulla on semmoinen tunne, että jotkut teistä muistavat tämän pelin aikanaan, kun tästä tech-demoa esittelin. Kyllä, tämä tuli muistaakseni jokin aika 13.6. muistaakseni virallinen julkaisu. Ja minä kun tätä Kickstartissa backuppasin, mä sain tämän pelin tässä viimeinkin ladattua ja ajattelin, että nyt me kokeillaan tätä. Kyllä, tämä peli, joka tukee suomen kieltä. Mä olen tätä joku 8 tuntia pelannut vain sillä tavalla, että kokeilin vähän harjoitellut kontrolleja ja tällaisia sillä, että mä pystyn vähän enemmän näyttämään tätä peliä teille, enkä mitään pientä. Eli nyt me pelataan vähän Spin Tiresia. Otetaan uusi. Tää ranta on mun mielestä kaikista paras näistä mapeista, mitä mä oon kokeillut, niin otetaan tää ranta, tää on hyvä aloittaa. Ja mitä mä kokeilin, tää on ehkä helpoin näistä päästä aloittamaan. Me aloitetaan rentotyylillä. Tällä rennolla tyylillä. Ei voi pelastaa tallia, ei voi pikakelata, ei voi käyttää diff-lukkoa automaattivahtilla. Bensankulutus korropekempi kuin rennossa. Että me otetaan enemmän rento meno tähän näin. Otetaan rento ainakin tähän vähän alkuun pelaillaan. Pelin kulku menetetään. Kyllä, otan uuden, koska minä vain kokeilin. Kyllä, näytämme aloittavan yöltä. Minä olen optiosesta laittanut tähän valoisuutta. Mikä on Spin Tiresin tavoite? Kuljettaa lasteen. Mulla on tuolla tollanen... Näin, ja aukua. Tässä on aika loppujen lopuksi vähän koko peliksi tekemistä. Ja mä haluan nämä kaksi peitettä tästä nyt poistaa. Tuo peite ei ole tossa noin pahasti. Mutta eka mä mennään ottamaan tuolta tyyppi C24320, ainakin tässä jaksossa. Merkataanpas reitti. Tällainen suurinpiirteinen reitti, mutta tämä on vähän helpottaa. Hiirellä tällä ja F1:stä se pääsee tänne valikkoon. Apua selvät Eskin avulla ja ohjeesta. Eli peli on yllättäen helppo kontrolloitaan. Näin. No niin. Nyt lähdetään menemään tonne ja ottaan tuon auto ainakin tässä ja katsotaan miten pahasta me jäädään jumiin. Tämä peli muuttui ihan erinäköiseksi suomen kielellä. Sitten pääsen Difference lukkojen neliveto päälle ja kontrollit tähän televetyt, että ohjeesta ei tarvitse niin hirveästi tehdä neuvoa. Katsotaan, kuinka pahasti me jäädään jumiin. Vai romutetaanko meidän auto vai loppuksi meillä bensa vai miten? Näin. Eka kävän avaamassa tässä jaksossa ainakin auto ja katsotaan, miten me edetään. Ja katsotaan, miten te tykkäätte tästä sarjapelistä. Ja sitten mukaan enemmän ainakin vähän esittelen tätä. Ja mä laitan näin kotisivut tuohon, mistä löytätte foorumit. Ja pelin kehittäjän OV Studio muistaakseni. Ja no, mä laitan spintarsi.com-osoitteen tuohon, eli näin virallisten ja Steamin osto. Mä meen automaattivaihteella ihan vain sen takia, koska vaihteita kontrolloja hiirellä. No, pelillä mulle tuli yllättävän. Tämä on yllättävän koukuttava peli, sanotaanko näin, ja mä yritän pelata ja puhua samoin. Jippii! Jääkö jumi? Ei jääty jumi. Nythän menee harvinaisen hyvin. Yleensä meikä jumittaa heti kaikkella. Pystytään ne headlightit tästä päälle ja peli muuttuu mun mielestä vaan kaameaksi. Noin, sitten me saadaan meille tykkiprekka auki. Okei, tää kävikin helposti. Luenkin tyyppi on vapautettu. Ja koska mä haluun mennä tonne päin, musta tuntuu, että meidän pitää kiertää ainakin tosta mennä tonne. Koska musta tuntuu, että ei ole ehkä mikään hyvä idea lähteä tonne, mutta... Että sen verran tukevän tarkistaan kumminkin jeepillä toi reitti tosta. Jeppi on vähän enemmän semmonen auto, millä tarkistellaan sun muita näitä reittejä eka ja aivan näytti paljon isommalta lammikolta, mutta vähän otettiin damakea, kun osutti puuhun, niin tää on varoa sit, oh my god. Tää näyttää vähän pahemmalta paikalta. Paikohan huutaa vaarallista, vaarallinen vesi korkeasti. Oi oi oi, tää jeppi vaan on niin pieni auto, että täällä voi jäädä jumiin noihin helskutin kiviinkin. Tässä tuntuu olevan hyvä modskel. Tämän peitteen poistaminen näytetään. Nyt tässä ainakin, mä ajattelin eka, että mä pelaan off-kamerana nämä peitteet sun muut auki, mutta mennään näin. Merkkasin suurin piirtein sen paikan. Se on aina keskellä semmonen kohta, millä sen saa poistettua peitteet. Se on ikinä missään laajassa. Ja mä toivon, että mun nauhoitukset pelittää äänenä ja kaikki. Pikkusen tässä ongelmia siksi, että viime aikoina pahemmin tullut videoita, vaan nyt kun mulla on valmiiksi nappu, mä olen julkaissut. Oi, kyllä päästäisikö siitä? Okei.
Mikä? Okei. Okay. Neliveto on päällä. Oh god. Okei. Okay. Mä kurkkaamassa mitä täällä on tarjolla. Kumpi kuja, hienoa. Teitä tässä nyt ei pahemmin tunnu olevan. Ja nää tietkin, kuten huomaatte, kunto on mitä on. Mennäpäs tältä vähän sivusta, jos selviydyttäis ilman, että vaarallinen vesi korkeassa. Noniin, neliveto kiinni. Pitäis kyllä olla enemmänkin pää. Oh god, mä sanoin, että tulee joku saari, mitä pitää mennä. Tämä peli on välillä yllättävän nopea tempoinen, ja sitten välillä, kun sä teet isoa kuormaa. Katsotaan, äläkään mennä sen vielä yhtä tukkikuormaa kaatamatta, enkä mitään tulee tehtyä. Meneeköhän vielä vaaralliseksi vesi. Selvitä. Oho, henkoa otetaan, ja mä en ottanut korjaussarjakaan mukaan, kun mä lähden kiireellä sitten laitan teitä mielittää, niin se on vähän tätä. Mutta tää on aivan erilainen peli kuin se Tech Demo. Se oli yllättävän helppo se Tech Demo. Me yritetään ainakin tässä sarjan aikana, jos saa paljon tykkäyksiä sarjalle. Yksi tämmönen mappi suorittamaan tehtävä. Se on muutama mappia. Tää on mun mielestä ehkä tämmönen paras. Siinä näkyy se. Siinä siirry lähemmäksi. Näin. Tollasia pyörteitä sun muita, mitä näkyy. Okei. Ja mä haluan seuraavaksi avata tämän täältä. Peitteen, koska kohde, ja sen pitäisi toimittaa tuolta puuta tuolta tonne. Mä haluan avata eka nämä. Kuten huomaatte, nämä reitit nyt on kamalia kulkea. Ja tuokaan ei ole kumminkaan 500 metriä, ja se voi osoittaa tuon huonolla tuurilla helposti tunnin matkaksi. Täällä ei näytä olevan yhden ainutta tietä, joten tämä tulee olemaan puukuorman kanssa erittäin haastava kuljettaa täällä. Että on hyvä, että käy katsomaan vähän jeepillä. Perkule! Tai no ei tämä, eihän tämä ole Nyt rupeaa kuten huono, että kun mä oon ottanut tuonne vahinkoon tuonne alas, niin huomaatte varmaan, että tämä auto rupeaa savuttaa ja kärsimään. Että voitte vähän varomaan tätä autoa. Miskin. Tähän, että ollaan jo yli puoli väliin. Tämä on, että se voi jossain vaiheessa mennä siihen, että se ei enää edes käynyt. Ja sitten meidän pitää pelastaa tallille tämä auto. Tuolla näyttäisi olevan jonkinlainen kolo, mistä päästäisi menemään. Nyt jarruttaa, niin kuin jäätiin tuohon kiinni. No ikävä kyllä sattui tämä jakso yöllä, ja mä toivon, että YouTube ei tätä nyt pahemmin tummentele. Enempää mä oon jo valoisuutta laittanut jonkun verran. Anteeksi, asetuksistahan se löytyy. Lisätäänpä sitten vähän kirkkautta vielä ihan varmasti. Kyllä. Joo. Käytä. Noin, jos se antaisi teille YouTubeen mahdollisuuden nähdä. Kamerakulmat tässä ovat aivan kammottavia, mutta se mitä minä kokeilen noilla minun 5.1-kaiutisarjilla, tämän pelin äänimaailma on aivan uskomaton. Huomaatte varmaan, että te ette tätä pahemmin kuulla näitä ääniä. Ja kamerakulmista tämä peli on saanut moitteita, ja mitä kävin foorumeilla sun muita, ne jopa Steamin foorumeilla puhuivat siitä, että jo asialle tehdään heti jotain, kun seuraavassa versioon pyrkivät tekemään sitä keinon, miten tehdään. Oivan, päästäks me sieltä? Päästään, siellä tulee jotakin, mihin me voidaan autoteloa. Kuten huomaatte, teitä jos on, ne ovat erittäin vähäisiä. Me ollaan noin puolivälissä ja tähän esittelypätkään, niin me avataan tämä musta vielä. Tai pyrimme avaamaan, en voi luvata varmaksi. Hei, mitäs tuolla on? Tulee joku Kevin. Täällä on tää puulasta. Täällä on tällainen. Tänne pitää tuoda puu. Ei kolisee ikävästi. Mennettiin ihan kivin kiinni. Jos katto päästäisikö tuosta. Nostaa. Kulta näyttäisi olevan mahdollista.
Kyllä näyttääpä jonkinlaista reitin poikasta olevan. Mustan poistoon. Ok. Noin vähän tarkennetaan sitä. Tosi lähellä kyllä hajoamista, että se voi yhteen kiveen koko homma. Jos osutaan huonosti, niin levitä. Kyllä puu ees. Katsotaanpas. No onpa siellä. Entäks me tähän? Käytetäänpäs tuolta V-napista noin tota ja kokeillaanpa saataisko me winsattu itsemme tuohon puuhun. Käännetty itsemme. Mennäs tuo pois vielä. Miksi sinä et winssaa? Varmaan kaikki väärä nappi. Olisiko meillä muita winssauskohteita siellä? Tässä etäisyyksillä. Tuo puu voi olla hyvällä tuurilla. Kyllä. Noin, saataan käytetä vähän vinssiä. Ei kyllä näy mitään vinssiä tossa, mutta... Pitäis taas vaihtaa toiseen kuvakulmaan. Kuten huomaatte, reitit eivät ole mitään helppoja näin musteen avaamiseen. Mutta ne eivät ole myöskään mitään mahdottomia. Tää kaikki on selvitettävissä, mutta se vaatii vähän oikeasti tarkkuusajoa. Mulla aika lailla pelin asetukset ovat täysillä ja mä pyöritän tätä keskimäärin sillä vakiolla 60 fpsllä. Että oh my god, että tosissaan. Heite on. Apuva! Oh my god. Älä kaadu auto. Äläkä vahingoittele enempää. Aaaaah! Pari iskuja meillä on mennyt. Ihmekä ei oo kone vielä leikannut kiinni. Ei oo enää hyvällä mallilla. Noin. Auto on siinä. Mutta tällainenkin voi käydä. Näin. Otan tätä minimappi. Ja vaihdetaan... Ei oteta tota vaan... Otetaan tämä täältä. Tää on lähellä sitä puukuormaa moja. Meillä näyttäisi olevan tässä kaikki kunnossa ja tällä ja bensaa, niin me pystytään ottaa tosta purkkukuormaa. Tänään moottori. Katsotaanpas. Tässä kääntyy tosta tonne. Mä tykkään käyttää näitä waypointteja ihan kunnolla. Niin katsotaan vielä vähän, miten tuo puukuormaaminen otetaan tohon. Se on loppujen lopuksi erittäin yksinkertainen. Kuten huomatte, mulla on vähän flunssan poikasta tästä kesäflunssaa. Täältä on vähän ääni painoksissa. Näin. Katsotaanpas, mitä liikkuu ilman differentiota. Diff-lukko. En tiedä, mitä ne tarkoittavat, mutta tiedät, että neliveto on. Neliveto. Näin. Katsotaan, saanko mä auton hyvän linjan, että mä saan ton puukuorman. Sijoita autosi oikein, eli... Aivan. Mikäs me nyt saatas? Kyllä. Ja se on noin yksinkertainen se kuorma ja me pystytään käyttämään tätä nosturiakin, mutta kuten voitte päätellä. Se voi käydä näin. Velvas olisiko täällä jossakin hinauspistettä. Lähetti vielä on. Voin vinssata itsemme ylös tuosta noin. Saadaan itsemme montusta pois.
Ja nyt tulee se haastavin kohta. Mun pitää saattaa auto käännettyä. Mä olisin tietenkin ollut noin fiksuja tehdä se ennakkoon. Mutta kuten huomaatte, eli ei... Mä en ehtinyt edes kaasua painaa, kun mennä tuota kippaan. Tai päästi kaasun pois, niin lähti ihan omille teille auto. Näin. Tai tuuhat. Toivotaan. Nää kuvakulmat tässä ovat kyllä erittäin kaoottisia. Sitä minun täytyy myöntää. Kamera tässä on erittäin haastava käyttää, mutta... Joudun myöntämään, että siihen sopeutui yllättävän hyvin. Mulla on paha aavistus, että mä jään tähän kiinni. Ja mulla tulee sellainen fitsi viisas olo, että mä sopun ajaton yhden auton sieltä mikä on sillä tallilla. Näin niin kutsutusti jarrupisteeksi. Tai vetopisteeksi. Olisikohan meillä tässä mitään järkevää reitti? Voitais mennä tosta välistä. Tänne. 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 Koska tuo näyttää vähän turhan kaposelta. Tuossa näyttää ihan hyvältä reitti. Okei. Okei. Tiedät, että tuonne on mahdollista mennä tätä reittiä. Kuten huomaatte, peli on hieman karkeen näköinen ulkonäöltään kartalla. Mutta minä olen ainakin ihan tyytyväinen tähän kartan ulkonäköön tässä pelissä. Että kun kartta ei kumminkaan ole se tärkein tekijä pelissä. Sitten meillä on vähän korkeampi auto, niin me voidaan katsoa, olisiko tuolla semmonen, mistä päästäis mentä. Tonne tavoite vielä tässä jaksossa mennä. Niin. Mutta peli näyttää kumminkin Kickstarter-peliksi yllättävän hienolta. Ainakin minun silmäni. En sitten tiedä, minkälaisiin peleihin te olette tottuneet jo. Minä olen tyytyväinen tähän pelin ulkonäköön. Odotin paljon... pahempaakin. Varsinkin tuo renkaihin kertyvän mutan, niin olen todella tyytyväinen. En sitten tiedä, että onko minun koneellani jonkinlaisia rajoituksia, että tämä peli kyllä pitäisi olla minulla täysillä asetuksella. Kontrastivat valoisuutta voitaisiin vähän pienentää. Tuollaiseen kaikki on minulla korkea. Kaikki on hienoa. Okei. Okay. Korkea. Käytetään pistää vielä noin korkealta jonkin manuaalisesti. Otas hyrpitössä juomista. Löin different lukon ja nelivedon pois päältä, niin saman tien tiyhyin. Mitä sanoo nelivedosta? Ei, pitää olla diffikin päällä. Diff-lukko. Differensaatio vai mikä lukko se onkaan. Mutta tällöin tää peli on suurta hupia. Tää on tämmöstä vähän rentouttavampaa menoa silloin kaikkien taistelua tappelupelien pari, että ketkä tykkää kunnon offroad tavarasiirrosta tai on rekkapeliä ystävä ylipäätänsä tai tällaisen maastoajon, niin mä suosittelen kokeilemaan tätä peliä ainakin, että tässä on tämmönen mukainen pieni peliesittely, mitä teille tehdään. Näyttää niin paljon kuin mä tästä pystyn teille näyttämään periaatteen. En koko peliä tietenkään pysty näyttämään pelkässä peliesittelyssä. Mutta mä tulen tekemään kyllä tästä lisää sitten jaksoja varmaan, jos saa paljon tämäkin, että kokeilla vähän siirtoja tällaista. Ehkä modipuolikun tulta taas herää kunnolla aikanaan siihen tech demoon, mikä oli, niin siinä oli hyvä modis määrät, valtaiset määrät autoja ja sun muita. Ja mitä mä kokeilin, niin tähän modien asentaminen on erittäin yksinkertaista. Tulen varmaan sitten, jos esittelen modeja, niin tekemään samalla myös sillä, että miten asennetaan modeja. Bensan kulutus on 17 litraa minuutissa, vaan tuo mailia. Melkoinen kulutus sinällänsä. 9 litraa minuutissa. 10. Herra jestas. Tätä autolla myös pierase ylämäke. Ja tää on aika lailla varmaan se yleisö. Tältä löytyy tää vaihteesta. Katsotaan vielä sekin. Aha. Tuossa on low gear. Noin. Ja tuolla on high gear muistaakseni, yksi plussa. Joo, moottori pysähtyy siihen. Mutta mä tykkään käyttää automaattista, jolloin tarvii vaan huolehtia oikeastaan moottorin käynnistyksessä. Peli hoitaa lopun. Kellon aika on noin 10 tai noin minuuttia vaille 9 aamulla pelissä. Tai no nyt se tuli 9. Mitä helpottuu? Mennäänkö mä ihan kiinni?
Oh shit! Oh. Nyt tulikin haastavampi. Apapa! Okei, käytetään tämmössä winssiä. Saatasko me hinattua itsemme tuonne päin? Oi, päästääks me niin, että me saadaan, että me ollaan kaatumatta. Älä äkä kaadu! Se on kielletty. Noin, katsotaanpas, olisiko meillä mitään muuta kohdetta, mihin me voitais vinssata. Okei. Pitäisikö ottaa riskiä kokeilla tonne päin? Se ei ollut riskin arvoinen. Okei. Olisiko tuo puu mahdollinen tuolla noin? Tuossa. Hetkinen. Määriä nappeja. Oi. Selvittikö me siitä? Tää voi olla oikeesti tällaista yhden kuorman kuljettaminen. Kokeillaan. Valitaankin toinen lähtökohta. Noin. Noin. Niin, selvittiköhän me siitä. Nouseeko? Joo niin. Mitäköhän tuossa äsken sattui? Ja se on hienoa, kun sä tuut toisella autolla tähän, niin mä kaikki jäljet tässä maastossa jääkin. Oh my god. Shipys, saavutus saatu. Okei. Toi puoli tuntuu olemaan sen vähemmän kallellaan. Sitten toi päältä tosta. Vedetään niinkö metri kerrallaan suurin piirtein. Noniin. Hitaasti, mutta varmasti. Kuten huomatte, kamera on pelin kanssa iso ongelma. Oli hyttikuva eikä mitään, mutta jotenkin minusta tuntuu, että se on ihan hyväkin, että ei ole hyttikuva. Tota sitten vähän puita kumoon, noin. Ja sitten, me en tiedä selviytyä täällä vedessä. Me ei selvästi kai tuossa laijalla, että me nyt ottaa vähän tämmönen riskiveto tänne veteen. Toivoa, että tää on matalaa. Hyvin matalaa, kun tämä ei pahemmin näytä matalalta paikoin. Sä et oikeastaan erota tässä tätä vettä. Onko se matalaa vai et? Vaan se on tämmönen, että toivotaan, että se on matalaa. Mitä mä ymmärsin? Tähän on tulossa kaikenlaista kivaa. Vaara korkea vesi tässä. Ihanaa. Se voi olla tollainen pieni syvyys. Pommit aina välillä. Tech-demohan täysin ilmaiseksi vielä tarjolla siellä heidän sivuillaan sitten, että suosittelen sitä kokeilemaan. Se on hieman ihan erilaista, siinä ei ole mitään lastien kuljetusta eikä mitään. Okei, me päästin tänne tavoitteeseen. Tila rento yksin peli. Nyt meidän pitäisi valita tästä reitti. Koska meidän mennä tosta välistä tonne. Okei, ehkä ei. Koska me ottaa nyt vaikka jeppiä tonne. Niin tuolta reitti täältä. Mennä tonne. Ei tuolla vuoria välissä. Me on pakko melkeinpä mennä tätä mäkiä välissä tänne. Tuntuu, että tuo oli niin matala, että me päästiin siitä.
sitten voitais mennä varmaan tonne ja tonne. Noin. Oho, sittenpä olikin tyhmä jäädä siihen parkkiin. Ja kokeillaanpas vielä yksi veto. Okei, mikä se suutamani oli? Tästä. Ei, kyllä sä meeteläis yritä. No niin, käytä sitä voimaas, kone! Okei. Tietenkin fiksuna mä ois eka käytä hommattu joku toinen auto, millä mä ois voitu kääntää näitä puita kumoon eka. No nyt musta tuntuu, että me kaivaudutaan vaan syvemmälle ja sinne kaasutellaan. Ouvan. Ollaan hyvin jumissa, joten... Tuo puu vaikuttaa just sellaiselta, mistä... Aivan, nää onkin näitä puita, mitkä haluavat olla kovempia sitten kuin vastaavat, joten... Okei, musta tuntuu, että... Tekemään näin. No niin. Koska huomatte, kuinka tuo muta kertyy tuonne renkaaseen. Mä en kyllä ymmärrä, että oli Tech Demossa, se oli paljon paremman näköistä kuin tämä. Okei. En tiedä mikä ne mukasivat tässä. Ja puhelini sanoo moikka kaikille sieltä. Mutta sillä ei niin väliä ole sen puhelimen äänellä, koska musta tuntuu, että tää video on tarpeeksi pitkä teille ja me ruvetaan tää lopettelemaan. Mutta otamme vielä pikkusen hetken aikaa, katsotaan mistä, kun mä ajamaan tuolta ympäri. Sen verran katsotaan asiaa. Pystymmekö ajamaan täältä ympäri vai? Siis tämä on oikeastaan vaan pull-kuormien sun eri kuormien siirtoa vielä tässä vaiheessa tämä peli. Tämä on muka koko peli ja... Olen todella pettynyt, mä odotin tältä peliltä paljon. Mä veikkaan, että moni muukin Spin Tiresin ostaja on odottanut paljon kaikesta, mitä ne on luvannut ja... Sitten sieltä tuleekin tällainen. Tässä on myös multiplayeri. Se on muuta, mutta multiplayeri kun on erittäin huonosti toteutettu. Ikävä kyllä. Joudun myöntämään. Itse asiassa en ole itse kokeillut multiplayeria, mutta varmaan seuraavassa osassa voitaisiin kokeilla, mutta siinä ei voi tallentaa mappia, joten se on vain sen hetken pelailla, että sitä ei pysty jatkamaan. Sitä multiplayer-tallennuksia on lupailtu mahdollisesti, mutta... Tällä hetkellä peli on oikeasti vain tätä, mutta toivotaan, että peli lunastaa potentiaalinsa ja... Me saamme hyvän off-road maansiirtopelin tai tavarasiirtopelin. Aivan. Nyt me ollaan tossa puussa jumissa. Otetaan tästä vielä tää irti ja sitten lopetellaan tää video, vaikka minulla ei niin mieli tekisi lopettaakaan vielä.
Joudun myöntämään. Jäämmekö uudestaan sen kiinni? Tää on kunnon. Toivotaan, että päästään väliin kyllä, mutta... autetaan vähän hinauskoukulla. Tai vinssillä. Mikäli kyllä sitten ei ollut mitään hyötyä. Näin. Siitä oli hyöty, oho. Noni, olisiko nyt tästä hyöty? Saatais käännetty. Noni, ja nyt. Katsotaan lähtisikö liikkeelle. Punkuorman ajoa puissa. Sanan mukaisesti. Oi, tällähän näyttää. Oi. Mä näyttää jopa ihan ajattelulta reitiltä. Niin. Wow, eli me voitais mennä tätä laittaa tuohon vielä ja katsotaan, että selvittäisikö me tästä lammesta vielä tuonne 100 metriä. Tultiin sananmukaisesti keskeltä mehtää tähän näin ja... tälleen ja... mä huomaatte, peli on yllättävän haastavaa, vaikka voisi luulla, että helpoksi. Oh! Noniin. Mitenkään voittaako puu vai rekki? Ja siinä kävi näin. Moottori pystyy sitä kuljetus menetetty. Mutta tähän onkin hyvä lopettaa näin. Neli toivottaa kaikille Spin Tirein parista hyvät päivän jatkot. Ja muistakohan painaa videolle tykkäysnappia. Ja käyköhän ostaa Spin Tire, jos kiinnostaa vähäkään. Se näyttää olevan 25 euroa Steamissa sillä hetkellä, kun mä sen viimeksi tarkistin. Mutta varmaan 30 saa. Se on nytten. Moikka moi!